Jos tarvitsette juomista tai yhden lahon. Kuinka sä oikein luulit, että mulla mahtuu 10 keksiä suuhun? En mä luullutkaan. Mulla saattais mennä. Mullakin. Käykää ihan rauhassa, mutta näin. En mä kun mulla ei lähdu kahaa. Meni keksit. Se meni Romano, että keksit. Romano! Mikä on tänään ikinä? Tulee tuolla. Se tulee tuolla. Eikö se mene vessaan? Me oltiin vähän julmia. No, ei se mitään. Vessa suuttu tossakin. Siis vessa suuttu. No kyllä se voi suuttuakin. Vastattuu vatsa. Tää ovi ei varmaan eristä paljon, mutta mä tarvin äänieristyksiä. Mä pistän. No niin, oot sä hengissä? Hienoa! Nyt sä saat vapauden. Melkein. Nyt sä voit ehkä hakea vettäkin. Ihan vettä vaan. Ei varmaan eristä. Niin se oikein niin, kun vessakin piti vetää. Kato, Petarit voi heittää vessaan. Niin. Tätä vettä tapaa panttaa. Pitäis laittaa roskiin. Se on toi toinen. Joo, mä tiedän. Kun vessalla ei kadottaisi paperit, niin noin. Mä hävitin todisteet, siitä mä niistä verta. No ei, se oli vihreät. Kiitti! No en mä katso. Minä koskemaan paskaa. No niin, jopa tehty analyysin tätä vihreää. Kun löytää mun toista tätä asiaa, niin olisi ihan kiva löytää. Mennään etsimästä se. Rakettiin mun asian. Se on. Norjaa! Ja pasta ei voi valita. Koska edellinen fuskatuttomaan pastaa vettiin. Mitä? Joo. Sä juot sen. Nyt se on jäähtynytkin jo sopivasti. Juu. Eikö se olikin tässä näin? No ei sun tarvitse juoda sitä. Sä annoit mullekin niin helpon tehtävä. Tai no ei se ollut ollenkaan helppoa. Mä en antanut sitä tunkea keksit suuhun kokonaan. Mä annoin 10 keksiä niinku Mä tiedän, Okei, ei sun tarvitse juoda tota. Tai mä voin vähän sun pitää helpottaa. tunkea 10 keksiä sun nenää. Ei, mut tulee vaan se ruotsalaisvitsi, missä se tunkee ruotsalaisen keksiä vesimelon. Se hyi. Mitä? Siis mitä? Se on kamala vitsi. Mitä? Kerro. En mä sitä osaa. Mä tiedän vaan. Tehtävä kerro se vitsi. Mä voin kertoa sen vitsin. Tää on tehtävä. Kerro. Hei, mulla on tehtävä. Mulla on paras tehtävä. Käy heivaamassa toi viemäristä alas. Hyvä idea. Ja lusikka myös. Ja tiskaa se samalla se Ei mä kuppi. mene hieno. Tiskaa se kuppi samalla. Joskus. Mä kerron sen joskus. 20 vuoden päästä. Voi olla. Mahlavaa. Pitääkö se laittaa tuolle vähitellen sinne? Odotetaan, sinulle jäi pohjalle jotain nimiä. Sun tenttalaittotaitosi on erittäin... Sä oot lahjakas. Meni sitten fire. Eikö olekin? Erittäin. Tai siis... Mä vaan vähän maustasin sitä. Tiedätkö, mä huomasin sen. Suuren makuelämyksen. Se oli aivan kamalaa. Oi, minä vihaan. Oi, ihanat hiukset. Kaikki ihastelee sun hiuksia. Mä en. Sillä on kännykkä. Miksi? Keskustelu. Mitä se sanoo? Se suu. Oi, miksi? Mä just kysyin. Mä tiedän, että sä kysyit. Smile. Both of you. Get the smile. Smile, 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 smile. Smile, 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 smile. Smile, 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 Joo, sulla on smile, hieno smile. laulukukin. Omaperäiset sanat. Smile, smile, smile. Ei mitään cheer up charm!
Charm! It's a rainbow! Kerro se vitsi! Aha. Nyt! En. Nyt! Ei, mä tiedän, että sä kerrot sen sun seuraavalla vuorolla. Sulla ei mitään muuta vaihtoehtoa kuin kertoa se vitsi. Julma. No niin, sit käännät ja sä et pyöritä sitä. Älä odota, jos se menee sinne, niin... Kyllä se menee sinne. Jatka kääntämistä. Noin. Kerro se vitsi. Asiasta ei neuvosta. Kai ne oli suomalainen, ruotsalainen. Joo. No niin, olipa kerran suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Ja minne ne joutui? Ne joutui jonnekin... Helvettiin vaan. Ei ne sinne joutu. Ne joutui jonnekin autiolle. Ei kun ei se ollut autio. Se oli joku saari kuitenkin. Ja sit jossa oli alkuasukkaita. Ja sit ne alkuasukkaat sanoi niille, että niiden pitää kerätä 10 mitä tahansa hedelmää tai vihannesta tai mitä sellaista. Ja Pääsee pois saarelta. mitä? Päässyt pois Niin se saarelta. oli saari, josta ne ei päässyt pois. Ja norjalainen palasi takaisin ja kanssa oli 10 omenaa. Ja sit ne alkuasukkaat sanoi, että sun pitää tunkea noin sun perseeseen tai me tapetaan sun. Ja no, se sai jotain 4, kunnes se ei enää saanut enempää. Ja ne tappoi sen. Tokana palasi takas suomalainen. Ja se oli kerännyt 10 pähkinää. Ja se alkoi tunkea niitä sen perseeseen, kunnes se yhtäkkiä repes ja ne alkuasukkaat tappoi sen. Ja sit kun ne oli siellä taivaassa, niin sitten norjalainen kysyi suomalaiselta, että minkä ihmeen takia sä nauroit, kun sä olisit ihan hyvin pystynyt saamaan ne sun perseestä, että no en mä muuten, mutta kun mä näin ruotsalaisen keräämässä vesimeloneja. Mitä meidän nyt pitäis kutsua sua? Satu! Ole Sveitsi. Satu! No kuinka päin näis vekkiin? Satu! Sveitsi. Totuustehtävä vai pasta? Vai keksi? Ei, kun se ei ollut vaihtoehto. Pasta. Tää pastojen määrä lisääntynyt 2 pastaa. Ei oo mikään ongelma. No voit sä 10 pastaa syödä? Ei sun tarvitse. Ja 1 keksi. Samaan aikaan. Hyi kamala. 10 pastaa. Mitä syöttöä tää peli on? Ja 1 keksi. Ihmiset ei kato syö mitään kunnolla. Tämmönen peli. Mä voin tulla kokkaamaan kaikille. Ei ensinnäkin mä annoin Ranskaan kokata. Ja jos Ranska ei pääse, niin sit mä pistin Tanskan kokkaamaan. Pyöritä. Tanska halus kokata, mutta mä en oo vielä varma. Jos Tanska ei pääse, niin mä voin kokata. Mutta mä en oo varma, että haluus mä päästä sitä vielä kokkaamaan. Tiedätkö mitä viimeisessä minä makaroneilla? Nessu. Hei, se on sun vuoros. Miksi? Totuus vai tehtävä? Pastaa ei voi valita. Totuus. Totuus. Mähän en tunne enää noita keksejä. No eikä se 2 kertaa sama tehtävää. Silti. Maistuuko hyvältä? Näkytää lisää. Siperia keksi joku totuus. Mikä on? Mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on 42 ja se liittyy jotenkin kaloihin. Mut sitä ei ole ihan Se oli vastaus perimmäiseen kysymykseen. Niin, mutta se voi olla myös elämän tarkoitus. Melkein. Ei ihan. No elämän tarkoitus kumminkin liittyy jotenkin kaloihin. Okei. Se Sanoo kelpaa. Monty Pythoni. Nyt joku pyörittää. Elämän tarkoituksen. No minä pyörittän. Kun ikinä ei jaksa pyörittää. Joo. Ees pitää. Sveitsi. Totuustehtävä vai pasta? Pasta. No nyt se on vaan 1 pasta. Hei! Heitä keksi. Miten sulle voi aina tulla kaikki? Pyöritä. Mä kuulostaa kuin pervolle. Anna keksi. Ja sit se on niinku ei näe mitään muuta. Siperia. Totuustehtävä vai pasta? Ei kun pastaa ei voikaan valita. Keksi. Keksiäkään ei voi valita. Totuus. Totuus. Au.
Mikä keksi? Mikä Venäjissä viehättää? Joanna. Se on niin ihana. Se on niin